Hello everyone, it's Honey LaRouche over here. So if you want to see how I do my makeup, just keep on watching. Sitten lähdetään vähän highlighttaamaan ja laittamaan concealeria sun muuta. Silmien alle. Niin kuin näkyy, niin se tuo sinne valoa. Otetaan tuolta noin sitten, kun mä saan tän tehtyä, niin koitetaan vähän sitä tuolla. Tuolla on muuten traktori menee, jos se kuuluu, niin se on traktorin ääni. Ja tässä vaiheessa, kun me saadaan meidän silmien alusta tehtyä, niin mä rupean tai laitan vähän sitten Eli tässä mä käytin nyt siis Realtecin setting brushia. Tää on aika hyvä tonne silmien alle. Mulla on Inglotin toi sama HD-puuteri 505. Katsotaan nyt, että miten se lähtee toimimaan. Mä otan nyt Realtecin tän mikä tää on 301 ja sitten tuohon poskeluun siitä alaspäin. Tästä parhaan. Eli tällä mä teen tonne mun poskiin sen. Ja ennen kuin kukaan sanoo, että sulla on aivan liikaa, niin voi sanoa, että otan siis tän F05 Sigmasta ja lähden sitä sitten blendaamaan tänne. Itse kun mulla tulee vähän väärästä suunnasta tuo valo, niin sit se näyttää. Mutta katsotaan se tuolla, kun saadaan tää valmiiksi, niin miltä se sitten tuolla luonnonvalossa näyttää. Pistetään poskipuna. Siinä mulla on tää Sigman F15 ja Inglotin toi poskipuna. Siis sitä ei kannata sitten hirveästi laittaa, koska tää on aika pigmenttinen. Mä laitan tähän kontuurin yläpuolelle. Ja vähän blendaa sitä tuonne kontuuriin. Ja niin kuin näkyy, niin tää on aika pigmenttinen. Eli siis mä tosiaan vaan lippasin se semmoinen niin kuin tähän näin niin tap, tap. Siihen tulee. Ja ylimääräiset vielä napautin pois. Hei, Palle! Irti mun hiuksista. Ja sitten highlight. Jeffree Star Cosmeticsin Ice Cold
Ja siihen mä otan Sigman F35. Ja se... Oi ei. Apua. Tää oli näin pigmenttinen. Siis kyllä mä tiesin, että Jeffreen on oikeasti niinku pigmenttisiä tuotteita, mutta... Ups. Oho. Ja siis mä en oikeasti vähän koskenut siihen. Hups. Tää on nyt oikein semmonen Glow Peach. Mä ihan pikkasen pistän. Tän takia mä yleensä aina otan. Siis oikeesti. Mä otin semmoset tämmöt. Näetteköhän te? Tämmötti. Ja siis tää ottaa tosi paljon tätä. No. Okei. Okay. No onneksi se hyvä puoli on, että mä tykkään highlightista, että se ei ole niinku ongelma. Mutta siis tää nyt on ongelma, kun toi silmäkulma tuolla vuotaa. Koska se on ärsyttävää. Sitten nenän varten, niin mä katon alaspäin. Ja laitan soniperteen tuohon puoleen väliin. Eli mä laitan oikeastaan sen, mitä siveltimessä on jäljellä tai tuossa siveltimen päästä. Eli mä en lisää siihen tuotetta, koska siinä sitä on. Ja sitten kokeillaan. Ei pelottavaa. Kokeillaan vähän, niin mä tuolla Fix Plusalla mä kastan tän. Eli katsotaan kuinka. Ja sitten dippasin vaan sen muutaman kerran ja pistetään tohon aamurin kaareen. Joo. Okei. Pysytäpäs vähän tännekin. Vielä lisää ja pistetään tonne kulmaluulla. Okei, eli meillä on kyllä nyt... Mä luulen, että mä pikkasen laitan. Tästä syystä me jätiin puuteri. Tuo on mun puuterivipaan. Joo. Jep. Kannatti. Ei ollut siis tosiaan mikään huono ostos. Jeffreen oli tuolla Suomessa siellä Island Me-messuilla. Ja sieltä osastolta mä ostin nyt ton. Mutta sitten mennään tonne silmän alapuolelle. Mä laitan nyt ihan Essencen. Mä laitan hopeaväristä eyelineria. Ja sen mä laitan tänne silmän alle. Tai tuohon vesirajalle. Mikä ehkä nyt on aika huono idea, koska itse asiassa se ei tule pysymään, koska mulla on nyt. Mutta siis normaalisti mä laitan tohon, mutta nyt ei mulla tule pysyä se missään nimessä, koska nämä mulla on noin vetistävät silmät.
Mut sit mä otan E20. Se on tämmönen lättäpäinen sivellin. Ja menen tohon silmän alanurkkaan. Ja teen vaan tohon puoliväliin asti tämmösen pienen rajauksen. Tää vähän semmoista smokea tyyliä, mutta ei mitään koko matkaa, koska mä käytän silmälaseja. Ja ollaan inklusiiväreissä taas. Inklot saisi oikeastaan ne lähettääkin mulle noita luomivärejä, koska mä tykkään käyttää niitä niin paljon. Mutta sitten mennään ripsiväriin. Mun oikeastaan aika favorite kompo tällä hetkellä on Essencen Lash of the Day Super Volume Mascara. Ja sitten tää Paradise Extractive L'Oréal Parisilta. Ja minkä takia mä tykkään käyttää näitä, niin nää tekee mun ripsistä. Mulla on muuten nyt, mä putsaan noin mun ripset, koska siellä on sitä vinylipohjasta. Tosiaan. No niin, eli tossa noin, niin mä laitoin ripsivärin. Eli mulla on aika pitkät omat ripset. Ja sitten vaan kulmat korjataan. Mulla on Anastasia Beverly Hillsin Deep Brown Pomade. Ja tää on nyt the Dark Brown. Eli tossa mä käytin sitä Medium Brownia. Eli mä teen tänne vaan tän mikä meillä nyt meni. Vähän tonne piiloon. Ja sitten siitä tulee vähän tommonen myös luonnollisemman näköinen. Kun me saadaan sitä korjattua. Ja niistä tulee vähän myös samanväreiset. Eli näin. Sitten vaan polterajaus. Mä voisin kyllä tänään pistääkin eri. Pistetään Essencen. Tää on Honeyberry. Mä voisin itse asiassa nyt laittaa mun silmälasit vaikka päähän. Vähän siis käytän silmälaseja. Mutta sitten jos mulla on kuvauksia tai muita, niin silloin mulla ei oo. Essencen huultenrajauskynät on muuten tosi hyviä. Ne on semmosia. Nyt mä menen L'Oréal Parisin Lip Paint Matte. Ja tää on 205
Apocalypse Red. Ja tää on aika tämmönen zoomataan nyt vähän lähemmäs. Ettei te näe mitään. Paljon lyhyt. Näin. Otetaan nyt zoomaus kauemmas, niin te vähän näettekin jotain. Mennään katsoa tonne. Saadaankohan me tästä näin nyt luonnon valoa. Täällä on aika pimeä. Mutta katsotaan. Nyt me ollaan niinku luonnon valossa. Eli tämmönen tää mun on. Ja siis tää käy silmälasien kanssa. Ja sitten tää käy myös ilman silmälaseja. Että ei. Yhden tärkeän mä unohdin. Setting spray. Sitähän me käytetään. Mulla on nyt Glam Glowta. Tässä on noin. Siihen otetaan, mulla on nyt tämä miniversio vaan liukkaalla. Mä sitä nyt hirveästi, koska kello on 3:30. Joo. Illalla niin en tosiaankaan aio kovin kauan tätä meikkiä nyt, että tänään pitää kasvoilla. Mutta siis tämä tässä. Hey! This is one. So, I want to say thank you for everyone and